Hyvää huomenta. Tämän tässä takana on Hungry Kekkos ja sen takana on minun työpaikka. Tuttu kaveri. Tuttu kaveri. Karopolin ranta on periaatteessa loputon, mutta käytännössä ei. Käytännössä se on 4 kilometriä pitkä, mutta se on aika pitkä ranta. Tonight, we are going to witness the most anticipated match in the history. Are you ready? Let's get ready to rumble! Hei, ja tässä on kohta kävelty joku 13-14 kilometriä, hyvin vähän kaupoilla. Sitten nyt kun lähdin takaisin tänne biitsille päin, niin vähän eksyin tuossa matkalla. Ja nyt on mennyt joku pari kilometriä tämmöisen paikallisen omakotitalon alueen läpi. Ja paljon eläimiä, kukkoja, possuja, kanoja, hevosia, sonneja, lehmiä, perhosia. Nyt ilmeisesti on pikkuhiljaa alahan olla jossakin päin. Tämä joki on niinku ihan tässä rannan vierustalla menee. Ja nyt jokea pitkin vähän niinku pääsee kävelemään suoraan rantaan. Luonnollisesti. Mutta eiköhän sitä kohta ollaan perille, joten ei mitään. Hei, hei. Täällä mekä huoneessa on ihan tajuton määrä muurahaisia. Johtuen siitä, että meidän karkit suli tuohon lattialle ja nyt kaikki ne on tullut keräilemään niitä, niin valitettavasti minun täytyy tehdä tämmöinen seuraava operaatio, joka ei varmasti kaikkia miellytä, ei minuakaan millään tavalla, minä en taho tappaa ketään, mutta nyt on pakko. Kaikki on sytyttäneet kynttilät jokaisen tuommoiseen pöytäpaikkaan. Yeah.